No niin, tervetuloa seuraamaan jälleen kerran Alien Isolation. Viimeksi kun me oltiin täällä, niin mulla oli joku muu kuin vasara. Joo. Laspa saa ton hienon hakkuni takaisin, mua vähän kiinnostais. Ja viimeksi kun me oltiin täällä, niin tässä kummitteli se hieno työkalu, joka nyt kummittelee tuossa. Mä voin sanoa, että tää on niinku se scariest fucking thing ever. Mut mä haluan nyt tietää ensinnäkin, että mistä toi... farmelee. No joo, kiva tietää, mut siis... Bolt gun, stun pattern, next weapon, flashlight. Okei, eli siis sanalla sanoen... New. Sanalla sanoen mun kummittelema lekani on edelleen tuossa ja se tulee kummittelemaan aina ikuisesti. Okei, eli... Täällä rupes soimaan hälytys. Mitä mä rakastan ihan yli kaiken. Mä oon lautaen pelästynyt paljon. Give me a break. Disable security lockdown. Okei. Rohkeat on nyt tietysti otaksua, että... Mun on aivan turha yrittää mistää täältä niin kauan kun toi vitu hälytys huutaa viimeis päälle. Eiks me käyty tuolla? Eiks käyty? Ihan varmaan me käytiin. No ei se mitä tänne päin, me ollaan kumminkin menossa. Ei muuta kuin Gameboy paikalle ja tutkimaan. Mä en ollut valmis tähän. Katsotaan. Se oli... Okei. Okei, katsotaan se sitten. Tossa. Saatana. Mä hakkeraan Commodore 64-osaa. Okei. Auttaaks tää mun elämääni mitenkään? Most likely ei. Sepä hauskaa. Ei, mä en tarvi lamppua, niin kiitosta vaan. Se on hyvä, kun mä en osannut lukea. Mun täytyy pahoitella, mä oon vähän kipeä. Niin mulla menee vähän niinku ekstra paljon sitten asioita ohi. Ja toi... Ekstra paljon asioita ohitte. Ja... Kommentaa tämä helkkari juttu. Saattaa olla vähän semmoista... toissijaista. No joo, mun on turha tehdä mitään, mä en pääs yhtään mihinkään. Eli siis... Salasana oli enter. Salasana oli... Ei ollut enter. Voi jumalauta! Se saatana penismakrilli tuli sieltä. Jumalauta! Mä kuolen. Sillä avokaadulla oli... On
onneksi mä kävin paskalle ennen tätä. Sillä avokaadolla oli... häntä. Okei. Okay. No miten se antaa mut taas tutkii tota? Aa, niinku mä... okei. Okay. Nyt keskitytään tähän. Acti Sighan, okei. Okay. Mä tuun katumaan sitä, että mä en lähde toi... Että mä en oo menos toi... Pääsääks mä tän pöytien alle muuten noin niinku paitaleikki? Okei, siinä on mitään, siis mä pääsen vaan tälläin. Yes. Kolme tuntia myöhemmin mä oon edelleen täällä pöydällä piilus. Jee. Okei. Eli toi ovi menee minne? Se menee tonne. Eli mä en tiedä, kannattaako mun avata sitä? Kannattaa. Koska mulla on sellainen tunne, että jos mä en avastu, onko mun pistooli vielä on, onko mun 6 luotia vielä on. Okei. Okei, häntä mörkö meni. Okei. Elevaattori. No ehkä mä pääsen täältä tutkitaan. Tai sit tää on ihan täyt paskaa ja mä en pääs mihinkään. Okei, tää on hissi, eli mä en pääs mihinkään. Yes. Okei, vaihtoehdoksi jää toi tai tää ovi. Eli siis vaihtoehdoksi jää tämä ovi. Okei. Mä vihaa pitää meteliä. Joo, pidä vaan enemmän meteliä. Sehän on ihan niinku... presoa. Joo. Ei tullut housuunkaan, paitsi ehkä pieni lusikallinen, jos vaan. Mun täytyy lähteä ylös vaan. Eiks täytyykin? Suurella todennäköisellä mun täytyy lähteä ylös. No joo, koska se... olisi kiva nähdä toi leijerit alusta saakka, että missä se niin sanottu hissi on. Nimittäin, vieläks mun vasarani kummittelee? Kyllä. The Ghost Hammer on täällä edelleenkin. Ja hasimkortti sisällä ja ET soittaa kotiin. Ja mun vasarani nousi. Siinä lukee itse asiassa meidän aluksen nimikin. Onks tässä... tässä on zoomi. On tässä floori nämä. Joo. Eli siis... me lähdetään... Kipikapi, fuck out of here. Mä voin sanoa, ilman tota alieniikin, niin mä olen niinku pelästynyt tässä kaikki saamari oviin ja... jumalauta! Kävinkö mä ikinä käy tuolla alhaalla?
itse muuten... Enköhän mä käynyt. Kävin. Tää on vähän semmonen, että mä en haluaisi puhua tässä mitään. Kun mulla on aina vähän semmonen tunne, että mä, jos mä keskityn puhumaan teille, niin mä missään jonkun... Ai helmi, paskaa silmään taas. Horttakas vähän. Mä olen hyvin pahoilla, jos se on täällä. Mun nenältäni pääsi. Täytyy käydä katsomassa, vaikka ei se mitään viimekskään ollut. Restore power. Risto, sinulla on poveria. Tuo olipas tyhmä kommentti. No, tervetuloa kanavalle. Ja kyllä mä pelaan nyt facecamin kanssa vähän pimeässä ihan vaan, että jos sen mä enempää pelästyis, niin mä pelästyn viimeistään siinä vaiheessa. No niin. Aha. Tossa. Nepa 64. Tossa. Tiedättekö, kuinka paljon mua stressaa? Kuinka paljon mua stressaa, kun tossa on aika? Te näette ton tossa. Mä olin valmis ampumaan sen. Mennään katsomaan, mitä mä olin valmis ampumaan. Noni, meillä on... Jumalauta, meillä on kummitteleva reukku täällä. Mä ymmärrän, että semmosen modannut tää, siis mitä helvettiä. Mä ymmärrän, että tosiaan kummitteleva reukku. Voi helvetti. Jos me jotain hyvää haetaan, niin todennäköisesti avokaadohirviö pisti äsken tää poskeas kaikki ketä... Voi ei. DJ Jarno, kun taisi kuolla siinä sit äskettäin. Mä vähän... Joo. DJ Jarno näyttää ja hänen kaverinsa... Mä kuulen sut, saatana paskiainen. Missä sä olet? Keittiö. Sulle ei ole tarpeeksi Nintendoa avaamaan tätä ovea. Kyllä mä sen arvasinkin. Tää peli ei juurikaan päästy vaan mihinkään ylimääräiseen paikkaan. Mulla tulee mieleen tässä kun semmonen toinenkin vähän semmonen putkijuoksu, et... Semmonen, et toi... Semmoinen putkijuoksu, missä toi... No niin, sitten. Tossa. Tää on ihan sama, mikä mä äskettäkin tein.
Huhhuh. Oliks se jumalaut siinä? Jumalauta. Vittu. Liikaa jännitystä meidän vanhalla äijällä. Okei. Okay. Joo, me ei ole lähdössä kyllä ton takaisin. Se on ihan... Siellä on avokadon murkku ja kaikkea muut hauskaa. Make your it comes control. Okei. Okay. Okei. Okay. Nää parianteri paineli tänne. Mikä ovi on nyt lukossa. Ja täällä on joku... Hello, my name's Ripley, Amanda Ripley. I need your help. Please take a seat. Someone will be with you shortly. No wonder Seekson is losing their minds. Selvä. Joo, ei se mitään. Mä odotan, että... Tää on niin kuin kävis kelas. Tai jossain. Istu alas, täytä tämä paperikaavake ja tämä... Sieltä on lukiota. Instantly recognizable. Surveys have shown that consumers are often uncomfortable with advanced human real androids. Seeks and working Joes are unmistakable. Okay. Hetkinen. Näettekö se, Ah. Be reassured. That's the Seeks and promise. Your user comfort. Toi kypärä näyttää tutulta, jos te olette kattonut Alienin noit leffoja, niin toi kypärä näyttää tutulta ja se myöskin näyttää siltä, että se on tehty vanhasta jääkiekko-kypärässä, missä varmaan on tehty silloin elokuva-aikana. Tota mä en tunnista tätä system controlli. It might be jostain kanssa, mutta... Okei. Okay. Restore power. Yhtään kriipi toi kaljupää tuolla, mikä kattoo mua koko ajan tosi. Okei. Okay. No mä otan luonnollisesti, mä otan aivan kaiken mitä mä saan ja eiks sit... Mut ei varmaan pitää craftaamaan jotain. Itseasiassa toikin kypärä näytti tutut, mut... Hei, mikä nappi tää on? Hide. Mä melkein väitän, että mä en pääs mihinkään ennen, kun mä kosken tähän. Jaaha, katsotaas nyt sitten. Ai, tää on taas näitä juttuja, okei. Okay. Mä ajattelin, että hei, joo. Otetaas noin. For your comfort and reassurance, our working Joe synthetics are designed to be instantly recognizable. Surveys have shown that consumers are often uncomfortable dealing with advanced human real androids. Seeks and working Joes are unmistakable, so you always know exactly who you're dealing with. Ah, okay. That's the Seeks and promise. Your user comfort is our priority. Noi. Tosi hyvä idea. No niin. Olemme hakkeroineet itsemme jonnekin. Eli kaiken mukaan, jos mä nyt oikein olen ymmärtänyt, niin olisiko tässä nyt sit ovi auki? Mount Genius. Olikohan tästä itse asiassa minkäännäköistä hyötyä missään suhteessa? No periaatteessa oli ja periaatteessa ei ollut. Ei noin. Hetkinä. Ei. Okei. Okay. Siitä nyt ei ollut mulla mitään hyötyä. Okei, okay, kiitos. Joo, hyvä. Kiitos. Okei, okay, mulla on sit uusi kaappi, mihin mä voin piiloutua. That's a real treat now. Okei. Okay.
mä nyt mietin, että... Tuo robotti kyllä niin kuin näkee tosi huonosti yhtään mitään. Surveys have shown that consumers are often uncomfortable dealing with advanced human real androids. Okay, se vaatii. Seeks and working Joes are unmistakable. Se vaatii blowtorchinta mulle edelleenkaan. Mulla on sellainen tunne, että me tullaan. That's the seeks and promise. Your user comfort is our priority. Toi kaveri ei varmaan tykkää, että me ollaan täällä, mä melkein väittäisin. Mihin se nyt lähti? Ja sit se mun seuraava kysymys, mikä on vaikka kons, okei. Ja täällä on mitään muu kuin tätä. Jos sä toit omat hitsausvehkeet, kun mulle ei oo kemppiä. Täällä ei ollut lainkaan mitään kummittelevia saakeli pistooleita tai muut. Jotain muut yhtiäynä. Okei. Meillä on tuossa relay. Relay facility on kans tuossa. Mä en mieti, et... Ollaan tässä nyt hetki aika tälleen. No tonne päin mun täytyy joka tapauksessa mennä. Pääsisikö mä ton relay stationin läpi jotenkin? Se mua nyt vähän tässä jaksaa mietityttää. Älä kato tänne päin. Tietysti hyvä olisi vaan kokeilla, mitä tapahtuu, jos mä menen tuon äijän työ. Mä luulen, että mulla selvii se pian. Eikä mun täytyy ampua toi. Mä itse asiassa haluan nähdä, mitä tapahtuu. Mä olen henkisesti valmistautunut tähän, että se tappaa mut. Oikeastaan sen ole, mutta nyt mä olen. Can I help you? I need to get into comms control. It's urgent. That is a restricted area. It's an emergency. Don't you realize what's going on? Apollo has the situation in hand. Your registration is almost complete. Forget it. I'll find my own way in. I wouldn't advise it. Okay. Okei, okay, eli siis mun ei tarvi pelää tota kaveria yhtään. Nää on ihan varmasti siitä syystä, kun noi menee täysin hulluksi noi satana androidit, niin mä joudun väistelee niitä täällä. Ja sit mulla on vielä se satana dildohirviö, mikä kanssa mun täytyy tanssia. Dildohirviö, vittu. Mun piti sanoa sitä avokaadohirviöksi, että mä olisin vähän coolimpi ja erilaisempi kuin kaikki muut pelaajat. No. Se on avokaado, millä on häntä. Sitten vaan pääs. Okei, kaikki ovet täällä on nyt sit. Aivan totaalisesti ja hyvin epämukavasti lukittu. Tää näyttää sit yhtä viihtyisaakka mun... low power. Mut voidaanko me käyttää sitä? Ei, me voida. Okei, me saadaan virta tänne. Mä mietin... Motion, kyllä. Some kind of tracker. It's been modified. Yeah.
Oi jumalauta! Is there a problem? No, no problem. Ei ongelmaa ei ole. Mä vaan... meinasin laskea alleni noin viidennen kerran tänään. Hauskin tosiaan, että se on edelleen se motion trackeri tossa, minkä sä teet. Scrappia on. Tota meillä on ihan tarpe, ei ollut. Okei, okay. Mystisesti tietokone käynnistyi. Okei. Okay. Saadaanko mitään pitää ilosti irti? Door access. Override door access. Joo, olisi ihan kiva. Well. Sepä oli hauskaa. Tun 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 tun. Human employee recreation. Selvä. Täytyy vaan sit toivoa, että mä en löydy mitään mahdottoman mielenkiintoista täältä. Paitsi tallennuksen, mikä on periaatteessa hyvä, koska... Joo. Mä tallennan tähän ja lopetan tältä päivältä. Syystä, että mä olen vähän kipeä edelleenkin. Ja toi... Ja. Mä en oo testannut kaappia vielä missään vaiheessa. Nyt olen. Se kamera kattoo mua. Mä jään tähän kaappiin. Mutta valellut matusvara. Ja tämä on ollut Alien Isolation. Me tullaan näkemään tulevissa jaksoissa. Se on moro.